Okei, tuossa olisi tuo kehäkulma, keskuskulma, konstruktio. Sitten tehdään vielä ympyrä ja ympyrälle sitten tangentit ja sitten katsotaan siitä tangenttikulma, keskuskulma. Keskipiste säde 1, ulkopuolinen piste. Täältä löytyy työkalu tangentit. Valitaan täältä työkalu leikkauspisteet. Sitten yhdistetään leikkauspisteet tuon keskipisteen kanssa. Sitten merkkaillaan tänne näitä kulmia. Noin. Ja sitten mitä voisi tehdä, niin laitan nimiä vähän pois. Näytä piilota nimi. Ja suorista kulmistakin voin nuo laittaa pois. Ja sitten ehkä noista säteistä sitten kanssa. Nyt lähti vahingossa tuo. Tää on joskus tää piilota näytä nimi, niin se on vaikea kohdistaa oikeaan kohtaan. Niin. Ja tuolla oli P, niin tuossa on se P, nyt olisi, että klikataan se vaan tuosta näytä nimi pois. Ja halutaan, että tuossa näkyisi arvo. Ja tuossakin voisi näkyä sitten vain arvo. Ja tuonnehan muodostuu nytten nelikulmio, mistä tiedetään, että nelikulmion kulmien summa on se 360. Tuossa on 90, tuossa on 90, näille kahdelle kulmalle jää 180 astetta ja koko ajan näyttäisi tosiaan olevan 180 astetta, eli keskuskulman ja tangenttikulman summa olisi aina 180 astetta. Noin. Eli muutama konstruktio näihin ympyrään liittyvistä kulmista, tangenttikulman riippuvuus tuosta keskuskulmasta ja sitten kehäkulma, keskuskulma, niiden välinen riippuvuus. Minä tykkään Opetus TV. Tykkäthän sinäkin. Tschüss.